Hei, olen Pia Taurinen, terveysalan lehtori Diakista. Puhun tänään etäjohtamisen etiikasta. Aiheita, joita tänään käsittelen, ovat etiikka, johtamisen etiikka ja etäjohtamisen etiikka. Etiikka eli moraalifilosofia on yksi filosofian osa-alueista. Etiikka käsittelee hyvää ja pahaa, arvoja ja normeja, oikeuksia ja velvollisuuksia. Etiikka tutkii myös moraalia. Esimerkiksi millaisia tekoja erilaisissa tilanteissa kuuluu tehdä, tai millaisia ominaisuuksia, taipumuksia ihmisissä pitäisi kehittää, tai millaisille periaatteille yhteiskunnan ja erilaisten yhteisöjen pitäisi rakentua. Kun puhutaan johtamisesta ja etiikasta, tulee myös huomioida, mitkä asiat vaikuttavat yksittäisen työntekijän eettiseen toimintaan. Työntekijän toiminnan taustalla ovat hänen omat eettiset arvonsa. Työntekijä sitoo myös ammattietiikka, joka koostuu normeista ja eettisistä periaatteista. Tietyillä aloilla, kuten sosiaali- ja terveysalalla, ammattieettiset velvollisuudet ovat määrätty myös laissa. Työntekijällä tulisi siis olla riittävät tiedot ja taidot eettisestä osaamisesta. Moraalinen rohkeus tarkoittaa taas ammatillisten eettisten arvojen puolustamista ja toimimista huolimatta toiminnan epäsuotuisista seurauksista. Tämä tarkoittaa juuri sitä, että työntekijä esimerkiksi uskaltaa puuttua työyhteisössä tapahtuvaan epäeettiseen toimintaan huolimatta mahdollisista seurauksista. Työyhteisön tai organisaation näkökulmasta johtamisen etiikkaan liittyvät eettiset ohjeet sekä ammatti- että organisaation eettiset ohjeet. Organisaatio voi myös vaikuttaa työyhteisön eettiseen toimintaan panostamalla eettiseen koulutukseen. Organisaatio myös päättää, kuinka se mahdollistaa eettisten kysymysten käsittelyn ja miten organisaatio käyttää näitä oman toiminnan arviointiin ja kehittämiseen. Johtamisen taustalla vaikuttavat myös erilaiset lait, kuten työaikalaki ja työsuhdelaki, erilaiset sopimukset, kuten työehtosopimukset, organisaation arvot ja strategia, organisaation toimintayksikön esimerkiksi osaston perustehtävä ja tämän lisäksi erilaiset ohjeistukset, hankkeet ja projektit, jotka sillä hetkellä ovat käynnissä kyseisessä työyksikössä. Johtamisella pyritään vaikuttamaan toisten ihmisten käyttäytymiseen haluttuun suuntaan. Esimies luo pohjan tälle omalla asenteellaan ja motivaatiollaan työhön ja kehittymiseen. Esimies myös käyttää valtaa, esimerkiksi direktio-oikeuttaan. Hänellä on myös vastuu itsestään ja alaisistaan johtaessaan heitä. Useimmiten esimies on myös itse alainen. Hyvä johtajuus toteutuu työyhteisön jäsenten arvostamisella. Työyhteisö saadaan toimivaksi, kun työtehtävät suunnitellaan mahdollisimman hyvin. Tämä vaikuttaa suoraan työilmapiiriin. Ja lopuksi etäjohtamisesta. Etäjohtaminen toteutuu tyypillisesti hajautetussa organisaatiossa, jolloin lähiesimies ei työskentele fyysisesti samassa paikassa työntekijöiden kanssa. Tällöin lähiesimies ei näe työntekijöitään päivittäin eikä välttämättä viikoittainkaan kasvotusten. Etäjohtaminen on kasvava trendi, jota yhä enemmän on myös suomalaisissa organisaatioissa. Nykypäivänä yhä useampi esimies tämän vuoksi tarvitsee etäjohtamisen taitoja, jolloin myös yhä useampaa työntekijää johdataan etänä. Se haastaa työntekijän ja lähiesimiehen vuorovaikutuksen ja luottamuksen. Niin sanottu perinteinen kontrolloiva esimiestyö ei sovellu etäjohtamiseen, vaan johtaminen perustuu nimenomaan luottamukseen. Etäjohtaminen vaatii siis molemmilta niin puolista luottamusta. Työntekijän tulee luottaa, että esimies on saatavilla, kun tarvitsee tukea. Luottamukseen liittyy myös työryhmän jäsenten keskinäinen luottamus. Esimiehen taas pitää arvioida valvonnan tarve. Luottamusta vahvistaa kommunikointi ja on tärkeää myös pitää yhteyttä epämuodollisesti. Luottamus myös vahvistuu kasvokkain kohtaamisilla. Jotta etäjohtaminen onnistuu, vaatii se vahvaa yhteisöllisyyttä ja sitoutumista. Yhteisöllisyys lisääntyy, kun työntekijä kokee olevansa työyhteisölle tärkeä ja hänen työpanostaan arvostetaan. Tehokas kommunikointi
ja tiedon jakaminen vaatii hyvät työyhteydenpitovälineet ja sovitut pelisäännöt, miten tietoa jaetaan työyhteisössä. Esimiehenä on tärkeää olla läsnä johdettaville ja parhaiten se onnistuu säännöllisen yhteydenpidon avulla. Puhelimitse, sähköpostitse, kasvotusten, Skypein kautta. Yhteiset toimintatavat ja pelisäännöt on tärkeää luoda, jolloin keskustellaan työryhmän kanssa odotuksista, toimintatavoista ja hyvistä käytänteistä. Esimiehen tulee myös puuttua tarvittaessa ristiriitoihin ja epäasialliseen kohteluun. Itseohjautuvuus tarkoittaa työryhmän vastuuta suorittaa ja johtaa päivittäistä työtään. Sitä, että työyhteisön jäsenet yhdessä hoitavat osan perinteisesti esimiehelle kuuluvista tehtävistä. Käytännössä tämä on usein työtehtävien itsenäistä suunnittelua ja aikataulutusta, työtehtäviin liittyvien päätösten tekemistä ja oma-aloitteellista ongelmanratkaisua. Työryhmältä tämä vaatii vastuunottoa, hyvää perehdytystä työtehtäviin ja tarvittaessa lisäkoulutusta. On myös havaittu, että työyhteisön jäsenten kiertäminen organisaation sisällä eri työpisteissä lisää itseohjautuvuutta ja luottamusta. Lähiesimieltä etäjohtaminen vaatii johdettavan substanssialueen tuntemusta, itsensä johtamista ja hyvää työn organisointia. Lähiesimies toimii työyhteisön tukijana ja mahdollistaa yhteisten tavoitteiden saavuttamisen ja niistä keskustelun. Esimiehen tulee myös suunnitella ajankäyttöön, jotta esimiestyöhön jää riittävästi aikaa. Riittävä aika näkyy juuri siinä, että lähiesimies on tarvittaessa tavoitettavissa nopeastikin, ja hän pitää säännöllisesti yhteyttä työryhmänsä jäseniin. Ja lopuksi lähteitä, joita luonnossa on käytetty. Kiitos.